Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijoita Inderesin kuulijat. Puhutaan analytikko Mika Rautasen kanssa kuuteesta sijoituskohteena tällä videolla. Mika, kuuteethan tuli tulos jo viime viikon torstaina. Toimitusjohtajan haastattelu kannattaa katsoa Inderes TV:stä ja meillä tuli perjantaina päivitys, missä sä pysyit Osta puolella, mutta jos palataan siihen tulokseen, joo, ihan lyhyesti analyytikon silmin, miten meni. Joo, nyt aletaan nähdä tuloksia siitä kasvustrategiasta. Eli yhtiö viime vuonna keräs Annilla rahaa, sanoi, että nämä investoidaan nyt niin kuin myyntiorganisaation pystyttämiseen, tuotteen kilpailukyvyn vahvistamiseen. Niitä investointeja on tehty, niitä panostuksia on tehty ja nyt nähdään tuloksia. Liikevaihto kasvaa 58% vertailukelpoisin valuutoin. Aika hurjia lukuja tietysti. Saatiin ehkä ensimmäisiä maistiaisia siitä, että mikä tämän niin kuin liiketoimintamallin skaalautuvuus ja potentiaali on, kun nähdään ekoja kvartteleita. Tämmöisiä lukuja. Samalla tosi hyvä ja tärkeä muistaa, että yksittäiset isot lisenssikaupat heiluttaa kvartaalitasolla näitä numeroita. Jos kuuteen liikevaihto oli tuolla kvartterilla noin 13 miljoonaa euroa, niin yhtiöllä nykypäivänä, kun ne on koko ajan mennyt isompiin asiakkuuksiin ja isompiin diileihin, niin isoimmat diilit liikkuu jopa siellä niin kuin miljoonan kokoluokassa, niin silloin, että ländääkö se yksi diili niin Q2:lle vai Q3:lle vai Q4:lle vai slippaako se jo ensi vuoden puolelle, sillä voi olla niin kuin iso merkitys siihen, että onko se kasvuluku sitten niin kuin 20-30 vai 40%, kun näitä diilejä jaksottuu. Et viime vuonna oli vähän semmoinen tarina, että näitä diilejä odotellaan ja ne niin kuin valu eteenpäin ja no, nyt ne sitten tuli sieltä läpi, mikä on hyvä. Joo, tosiaan loppuvuodelle ei ehkä odoteta, että tulee tämmöistä 50% kasvu jatkuisi. Nyt tähän on niin paljon niin kuin hyvää. Ei, että kasvuvauhti kyllä tasaantuu tästä, mutta suunta on täysin oikein. Kulmakerroin on näyttää olevan vähän odotettua jyrkempi, että ennusteet kyllä nousi tuon raportin jälkeen. Positiivista kuulla. Kannattaa katsoa myös, mä laitan linkin meidän aiemmasta videosta, missä puhuttiin noin puoli vuotta sitten tästä keisistä. Itse asiassa hauskasti silloin osake oli tämän vuoden pohjillaan, mutta sä puhuit jo silloin, että sulla oli tarpeeksi konfidenssia tuohon kasvuun. No nyt saatiin jo toinen naula tähän samaan lautaan, toivottavasti lisää. Joo, silloin muistan helmikuussa. Joo. Kun oli siellä tulosinfossa ja kuuntelin sen jutun. Jotenkin mä tulin sieltä tulosinfosta ulos sillä, että mun niin kuin luottamustaso oli noussut sen tunnin aikana niin kuin ihan uudelle levelille. Et jotenkin silloin siitä yhtiöstä niin kuin huokui semmoinen positiivisuus ja optimismi. Ja sitten samaan aikaan kurssi oli valunut pohjatasoille, niin se oli sinänsä niin kuin kiva pelipaikka. Ja onneksi tämä niin kuin osui oikeaan tämä haisto. Joo, ja sisäpiiri osti myös. Keväällä. Toki se vahvisti tietysti niin se, että toimitusjohtaja, yksi hallituksen jäsen, niin teki isoja ostoja siinä kevään aikana, niin näitä signaaleja kuunnellessa. Joo. No tietysti moni sijoittaja huomaa, että kun katsoo yhtiön tunnuslukuja, niin he ei ikinä ostaisi, koska se on tappiolla, jolloin P on miinusmerkkinen, ei osinkoa, BB huitelee ties missä, niin tämä ei ole ehkä sellainen perinteinen keissi, mitä ostetaan isoäidin tai tätien sarkkuihin. Ei, mutta mä käännän tämän niin päin, että joo, sä voit katsoa tämän vuoden arvostuskertoimia ja sulla ei ole tulosta, mihin tukeutua. Mutta yhtiön 2021 tavoite on 100 miljoonan liikevaihto ja yli 15% kannattavuus siellä. Niin se on suhteellisen helppo laskea, että jos yhtiö pääsee sille tasolle ja etenee sillä polulla tässä strategiassa, niin sen yhtiön markkina-arvo ei ole se, mitä se on tänä päivänä. Eli jos sä uskot siihen 2021 tavoitteeseen, niin siinä osakkeessa kannattaa edelleen olla mukana. Jos sä et usko siihen, niin älä sijoita. Tämä on tavallaan niin kuin hyvin yksinkertainen. Se on ihan selvää, että jos sinne mennään, ja nyt voidaan olla taas Q2 jälkeen luottavaisempi, että sitä kohti ollaan menossa, kannattaa olla mukana. Itse näin uskon ja sen takia pysyn positiivisella puolella. Joo.
Toimarihaastattelussa tuli mielenkiintoinen, tämä taisi olla yleisökysymys alun perin, kun ollaan puhuttu, että autovalmistajat on asiakkaana. Joo. Ja sitten Varelius, eli toimitusjohtaja, mainitsi, että maailman 15 isommasta 13 muistaakseni olisi asiakkaita. Niin mitä kommentteja saisi tästä, tai mitä ajatuksia herää tästä? Tai ehkä tarkalleen ei tämän olla niin, että on asiakkaina, niin. Vaan on jonkinlainen proof of concept, niin, kokeilu niin, vähintään näitä. Käytössä. Tässä on yksi tärkeä havainto, eli mistä uuteen kasvu tällä hetkellä tulee, niin siellä on valtava määrä isoja asiakasorganisaatioita, joilla on testikäytössä ollut uuteen teknologiaa, eli niillä on joku uusi tuoteaihe, tuoteidea, missä on niin kuin muutama devaaja, jotka testaa ja jalostaa sitä eteenpäin, ja uute on ikään kuin, niin kuin yksi vaihtoehto muiden rinnalla, että mitä teknologiaa otetaan käyttöön. Ja sitten kun nämä asiakkaat etenee niiden hankkeissa ja tekee niiden teknologiavalintoja, niin sitten ne ostaa enemmän ja se uuteen käyttö laajenee niin kuin laajemmalle siinä organisaatiossa ja ne joutuu ostaa enemmän näitä kehittäjälisenssejä, koska ne on niin kuin per kehittäjä tyypillisesti ne lisenssit. Eli tämä ajaa nyt sitä kasvua, että tavallaan näissä asiakasorganisaatioissa ne toisaalta ne tuotehankkeet etenee ja ne kehitystiimit laajenee, tavallaan uuteen teknologian käyttö niissä asiakasorganisaatioissa laajenee. Ja sitten myöhemmin, kun ne asiakkaiden tuotteet tulee tuotantoon, niin sitten pitäisi tulla näitä jakelulisenssituottoja. Eli autoteollisuus on yksi hyvä esimerkki tästä. Yksi merkittävimpiä teollisuuksia uuteelle, toki siellä on paljon muitakin tärkeitä, niin siellä on monia autovalmistajia, jotka tällä hetkellä miettii niitä pitkän aikavälin teknologiavalintojaan ja sitten uuteelle se kasvumahdollisuus on siinä, että jos sä pääset, jos joku iso autokonserni tekee niiden lopullisen teknologiavalinnan, niin siellä ei tule olemaan rinnakkain useita, vaan se on tietty hevonen ja sitten sillä mennään. Ja jos QT pääsee tässä saamaan niin kuin hyvää jalansijaa muutamassakin niin kuin isossa autokonsernissa, niin siinä on tietysti merkittävä kasvuajuri. Sitten myydään näitä devaajalisenssejä niille kehitystiimeille ja sitten kun ne automallit tulee tuotantoon ja niitä myydään niin kuin meille ja teille loppukuluttajille, niin siitä ropisee sitten niin kuin jakelulisenssituottoja QT:lle. Tämä on se niin kuin kasvudynamiikka, mutta tässä polulla ollaan vielä aika varhaisessa vaiheessa. Ei vielä, kun mä rupesin miettimään heti, että maailmassa taitaa olla jokunen miljardi auto, mutta ihan heti ei pidä innostua. Että... Ei, vaan niin kuin sanoin, että tämä on tavallaan voimakas trendi, kun tavallaan ohjelmistot on tulossa yhä useampaan toimialaan niin, kuin niin keskeiseen rooliin, niin tavallaan tämä markkina on aika aikaisessa vaiheessa vielä, että se on niin kuin mun mielestä hyvään aaltoon lähtenyt tämä yhtiö sillä, että ne on valinnut tämän strategian keskittyä näihin sulautettuihin järjestelmiin jo vuosia sitten. Ja nyt aletaan näkemään, että itse asiassa se olikin niinku aika fiksu strateginen valinta. Joo, nyt näyttää oikealta. Minkälainen, tästä ei voi olla puhumatta tästä potentiaalista, kun on tämmöisiä yhtiöitä kysyessä, niin yritysostopotentiaali, kuin todennäköisenä sä pidät, että tämä ostettaisiin joskus pois syystä tai toisesta? On potentiaalinen yritysostokohde ilman muuta lähinnä. No, sen teknologiassa on arvoa, sen niin kuin takana olevassa yhteisössä on arvoa ja sitten ennen kaikkea tämä asiakaskunta, eli siinä on niin kuin monta tämmöistä strategista arvoelementtiä ja sen lisäksi, että se on ehkä jossain vaiheessa erittäin kannattavaa liiketoimintaakin tulee olemaan, eli pidän kyllä potentiaalisena. Joo. Ostokohteena, mutta ei nyt lähdetä sillä vielä ainakaan keulimaan mitenkään liikaa. Aikainen vaihe. Nyt vaihteeksi tietysti QT:lla, me ollaan nyt seurattu muistaakseni puolisentoista vuotta, niin tässä on välillä ollut niitä hetkiä, kun miettii, että lähteekö tämä nyt, ja nyt kun näyttää taas paremmalta, niin vähän kylmää vettä päälle, niin isompia riskejä. Mitkä sinua huolestuttaa tässä sijoittajana? No siis aivan varmasti tässä matkalla tulee vielä pettymyksiäkin ja sitten muistetaan, että osakkeeseen on tietysti ladattu myös näitä kasvuodotuksia, niin varmasti sijoittajat myös rankaisee niistä pettymyksistä. Joo. Siinä missä välillä tulee näitä lisenssikauppoja tosi paljon yhdelle kvartterille, niin tullaan näkemään myös niitä kvarttereita, kun niitä ei tule niin paljon. Ja edelleen yhtiö on vahvasti niin kuin investointivaiheessa, eli tehdään tappiota, kasvatetaan myyntiorganisaatiota. Se, että
onnistutaanko näissä investoinnissa. No nyt näyttää aika hyvältä, edelleen niiden onnistumiseen liittyy riskiä. Ja sitten tietysti mun suosikkiteema, teknologiamaailma ja teknologiat muuttuu ja elää niin nopeasti. Tuleeko joku uusi disruptiivinen teknologia, joka tekee tästä tarpeettoman tai tekee saman kuin kuuteen niin kuin ilmaiseksi tehokkaammin ja helpommin ja niin edelleen. Eli tavallaan toimiala ja markkinan muutosnopeus niin on tietysti niin kuin monissa teknologiayhtiöissä yksi tärkeimpiä ja pitkän aikavälin riskejä. Aika tonne, jos me katsotaan 2020-luvun alkuun, niin on sinne jokunen vuosi vielä, niin tavallaan se riski, että se tulisi muita, niin on jonkin näköinen. Toki hyvä muistaa, että Qt on itse asiassa aika vanha yhtiö ja teknologia. Yhtiöteknologia, että se on aika pitkään ollut olemassa ja puksuttanut ja uusiutunut eri omistajien ja eri vaiheiden kautta. Että tuohon voisi tässä viimeisenä tulisi niitä toimitusjohtajahaastattelusta mieleen. Yhtiöhän olisi korostaa erikseen, mutta siis puhutaan paljon, että se panostaa nyt myyntiä ja kasvua, mutta ilmeisesti tuotekehitys ei ole jäänyt mihinkään taakke, vaan siellä panostetaan myös sillä rintamalla. Ei tietenkään, eli tietysti pakko investoida koko ajan tuotteen kilpailukykyisenä pitämiseen ja uusia featureita tulee, mutta sikäli niin kuin Qt:ssa hyvä puoli sijoituskohteena myös se, että se on valmis ja kypsä teknologia, joka on todennettu, niin tavallaan sijoittajana ei tarvitse kantaa niin kuin mitään hirveän isoa riskiä siitä, että joku uusi niin kuin tuotekehityshanke, että miten hyvin se tulee onnistumaan, vaan tämä on enemmän kiinni siitä myynnin eksekuution onnistumisesta. Joo. Kiitos Mikael, hyviä kommentteja. Jäädään taas sitten katsoa loppuvuoteen minkälaista. Tietysti niin kuin nyt sanottiinkin, niin älkää odottako mitään suoraan, voi olla vähän pomppuneekin kyytiä. Joo, se on hyvä muistaa. Ehdottomasti aina maltti siinä. Hyvä, tänään on tulossa moni haastattelu lisää muun muassa Siilinän Remedyn toimitusjohtajalle. Tässä vaiheessa kaikille oikein hyvää päivänjatkoa. Moi moi.